No mikä sitten olisi johtopäätös kaikesta tästä? Minunhan pitäisi päättää taas tulevasta vuodesta huhtikuusta, niin miten jatkan. Niin kyllä tämä Toyota ihan kävisi, että siihen AC-latauksen kaipaisin 11 kilowatin latausmahdollisuutta, mutta kyllä tuolla 3,5 kilowatilla niin kotilataus onnistuu, se ei ole niin iso ongelma. Mutta uudemmissa Toyotoissa onkin jo 11 kilowatin AC-lataus. Samalla tavalla Subarun Solterra, tämä sisarmalli tälle Toyotalle, niin sekin kävisi kyllä ihan kyllä minä sen kanssa tulisin toimeen. Ja siinä on samalla lailla vuodesta 2023 alkaen, niin siinä on se 11 kilowatin AC-lataus, joka se on se parempi juttu. Se mitä mietin itse on se, että en mieluummin ottaisin käytetyn. En näe mitään niin kuin erityistä arvoa sillä, että se on uusi. Et ehkä päinvastoin, kun ajaa paljon huonolla teillä ja kurasilla teillä ja oksat naarmuttaa autoa aina silloin tällöin, niin melkein mieluummin se saisi olla käytetty. Käyttöjen markkinat on vaan kovin huonot vielä sitä täytyy nyt sitten odottaa, että käytettyjä tulee paremmin saataville. Mutta yksi asia, mitä pidän selvänä, on se, että en halua ostaa omaksi sähköautoa, vaan haluan sen liisata. Eli markkinatilanne on vähän sellainen, että asiat muuttuvat nopeasti ja minusta nyt tässä tilanteessa niin en mene samalla tavalla kuin Subarun kanssa, että ostan auton ja pidän sitä 12 vuotta. Kyllä tässä puhutaan paljon lyhyemmistä ajanjaksoista ja liisauksesta, niin sitten samalla vähän näkee, miten markkina ja omatkin tarpeet kehittyy, niin se on minusta se joustavampi vaihtoehto. Että kyllä minä tulen neuvottelemaan siitä, että jatkan tällä samalla Toyotalla tai koitan löytää vähän käytetyn Solterran tai Toyotan niin muutamaksi vuodeksi eteenpäin näillä ehdoilla. Että katsotaan miten tässä sitten käy ja millä minä sitä ajan huhtikuusta taas eteenpäin.